Morjesta päivää! Tervetuloa taas jälleen kerran joulukalenteriin. On tiistai 15. joulukuuta ja se on sen merkki, että luukku numero 15 aukeaa. Ja tänään onkin semmonen rasvanen luukku nimittäin. Tänään mä puhun tämmöteistä elokuvasta, kotimaisesta elokuvasta, jonka nimi on Rasvainen tiistai. Ja se on tehty vuonna 2014 ja se on jyväskyläläinen, voisiko sanoa tällainen harrastelijaelokuva. Ja tän on ohjannut semmonen äijä, jonka nimi on Rauli Ylitalo. Ja mulla on ilo ja kunnia ottaa vieraaksi tähän pikkujoululähetykseen herra ohjaaja Rauli Ylitalo. Morjes, morjes, kameralla, kato. Morjes, se on nyt tässä, mutta niin kuin voi olla, että mulla tulee tännekin se välillä. Että tää on ehkä sellainen ohjaajana, sä tiedät, että voi olla useampia kameroita sitten. Okei. Noniin, ei mitään, hei kerro mulle, Rauli, mistä lähti idea rasvaiseen tiistaihin? Tää itse asiassa idea tähän leffaan niin syntyi, tai tarinaan, olisiko vuosi ollut 2010, oltiin automatkalla. Joo. Hyvän ystäväni Kimmon kanssa oltiin menossa tonne Vaasaan moikkaamaan meidän intikaveria ja sinne vähän ryyppäämään. Ja automatkalla syntyi tämä idea. Mä olin siis pyöritellyt jo pitkään mielessä ajatusta, että mä haluaisin tehdä kyberpunk-elokuvan. Ja tämän piti alun perin olla kyberpunk-elokuva, mikä olisi kertonut kahdesta tämmöisestä niin kuin bounty hunterista, jotka sitten niin kuin metsästää tyyppiä ja sitten ne saa sen kiinni, vie sen kyttälaitokselle, mutta sitten se tapetaan sinne kyttälaitokseen. Mutta kyberpunk-elokuvahan tästä ei sitten kuitenkaan tullut. Ei, oliko ei. Tässä kyseessä budjettirajoitukset vai mistä? No itse asiassa siis Kimmo ei hirveästi tykkää skifistä. Ja kato, kun Kimmo piti kuvata ja näin, niin sitten Kimmo oli sitä mieltä, että ei tehdä. Että miksi näin voi olla rikollisia? Mm. Sitten niin kuin, että ihan, että unohdetaan poliisit, unohdetaan bounty hunterit. Ja sitten tuosta syntyi. Mm. Tämmönen Tarantino Guy Ritchie-henkinen. Joo. Eikö tässä just kannessa lukee, että tämän leffan suurin heikkous on itse ideassa. Väkisinkin tulee halpa taivan kopio mieleen. Kyllä. Allekirjoitatko sinä tämän? Kyllä. Eli kyllä. Tämä on sun mielestä halpa Quentin Tarantin taivan kopio. Joo, kyllä. Tai Guy Ritchie. Guy Ritchie. Siis itse asiassa täällä takana mun mielestä mainitaankin, että kyllä vahvasti Quentin Tarantino sekä Guy Ritchie alkupään tuotannolle. Mutta ihan selkeästi sulla on kyllä esikuvia. Kun mä oon katsellut tämän elokuvan usein pankin kertaan kyllä. Ja olimmehan kyllä koko Tres-videoporukalla teidän legendaarisessa ensi-ilta-bileissä silloin. Ne oli aikamoista bileet kyllä. 2014, muistanko mä väärin, oliko se talvella? Joo, olisiko ollut jopa tammikuu tai sitten ihan helmikuun alku. Niin taisi olla jo. Joo, mä muistan, että meillä oli semmoinen Trash-videon pikkujoulut yhdistetty. Se oli vähän myöhästyneet pikkujoulut. Voi herra jästä, me oltiin juovuksessa. Kun te saavuitte Jyväskylään, niin mä muistan, että siis tää oli baarissa mustassa kynnyksessä ja sitten leffaa oli jo näytetty pari kertaa. Sitten tuutte niin kuin viimeiseen näytökseen. Mä oon siinä vaiheessa istunut pöydässä, juttelen, niin kuin siinä oli muita leffan tekijöitä, niin keskustellaan. Sitten kuuluu vaan taustalta ihan vitunmoinen huuto. Jyväskylä palaa! Jyväskylä palaa! Ja siis Aatto Paasonen huutaa tolle näistä. Koko Trash-video, mä katson, että aha, nyt pojat tuli paikalle. Sitten koko Trash-video niin jengi tulee morjestelemaan ja halailemaan. Ja just oli vitu homo ja kaikkea tämmöistä. Mä muistan vaan mun äidin ilmeen. Mun vanhemmat istu siinä mun takana olevassa pöydässä, että kun mä käännyin kattoo teitä, mä näen suoraan teidän välistä mun mutsin ilmeen, joka kattoo vaan, tämmösiä poikia. Tampereen pojat tulee, joo, kivoja kavereita. No mutta kuitenkin tässä on selkeästi on kyllä näitä Quentin Tarantino ja Guy Ritchien vaikutteita kyllä, mutta niin kun on tää silleen, mun mielestä niin kun, tässä on kuitenkin tämmönen jyväskyläläinen pikantti sivumaku kyllä tässä, että niin kun, siis oliko, jos mä nyt väärin muistan, ne meni sinne yhteen taloon ja siellä on se joku näyttelijä. Sanoitko, ketä näyttelijöitä tässä? Niitä ihan oikeita näyttelijöitä. Ei, siis tässä oikeita. Ehkä kuuluisin on niin, Ilkka kuuluisin. Koivula. Joo, Ilkka Koivula, joo. Kukas oli se teurastaja äijä? Se Kyrö Kalmari, niin. Mutta hän on enemmänkin niin kuin teatterinäyttelijä. Okay. Näyttelijä, että hän ei niin kuin varsinaisesti ehkä niin kuin elokuvista tai TV-sarjoista käsittääkseni ole. Joo, se on jotenkin jäänyt mieleen, se kiduttaja. Se oli, joo, Kastari, se on niin. Hyvä hahmo. Joo. Ja itse asiassa siis mä oon kuullut myöhemmin sitten,
tämmöisiä juttuja, tai niin kuin on sanottu, että joo, Kastari on semmoinen hahmo, että sitä olisi pitänyt olla enemmän, ja Kastarista voisi tehdä oman leffan ja näin, mutta... En mä tiedä, tarvitse niin, omaa elokuvaa. Siis, tiedätkö, se, että jos näin lähtisi tekemään, niin okei, mä tiedän, että sä et ole Pirates of the Caribbean -elokuvien suuri ystävä. Mä tykkäsin ensimmäisestä kyllä. No eka on hyvä, mutta siinä se, että Jack Sparrow, se on hyvä sivuhahmo, mutta sitten myöhemmissä leffoissa, kun siitä, siitä tehdään päähenkilö, niin on silleen, että ei, tämä ei toimi. Niin Kastarissa on just se, että sitä on just oikea määrä siinä leffassa, että jos sitä olisi enemmän, tai sitä jää kaipaamaan, mutta jos siinä olisi enemmän, se ehkä vesittäisi jopa se haa. No, tietysti hyvässä rikoselokuvassa pitää olla sitten myös naiskauneutta, ja teillähän on täällä Anne-Mari Perk. Kerropa sen hänestä vähän tästä. No Anne-Mari on hän on mun yhden kaverin iso sisko, ja on kyllä siis Anne-Marin aikaisemminkin tavannut ennen tätä leffaa, mutta sitten niin kuin ajateltiin, että meillä on yksi hahmo tässä, ja kuka me saatais tähän niin kuin semmoinen, tiedätkö, edustava nainen, joka saa mieskatsojat innostumaan, ja mikä sen parempi kuin Anne-Mari. Joo, ja Anne-Mari, hyvin onnistuu kyllä innostuttamaan kyllä mieskatsojat, tai varmaan naiskatsojakin kyllä. Vaikka hän on kyllä aika vähän aikaa tässä leffassa kyllä, että vain yhdessä kohtauksessa. No, elokuvan pituus on 27 minuuttia. Oliko täällä ikinä puhetta siitä, että olisitte tehnyt tästä täyspitkän elokuva? Ei, siis tarkoitus oli tehdä lyhäri. Joo. Siis pakko sanoa, että tohon aikaan ei mulla olisi ollut, tiedätkö, niin kuin resursseja, siis henkisiä resursseja niin kuin lähteä tekemään täyspitkää, että tavallaan niin kuin lyhyt elokuvankin tekeminen tällä meiningillä, niin se oli kyllä aikamoinen saavutus kyllä siis itselleni silloin, että... Jotenkin mä muistelin, että sulla olisi ollut tekeillä ainakin pitkän version kässäri. Kyllä, joo. Ja siis siinä kävi sillä tavalla, että me oltiin ehkä puoleen väliin kuvattu toi leffa, niin mulla oli jo silloin, tiedätkö, hei, näin kakkonen alkaa tästä ja näin tapahtuu ja näin. Ja siis itse asiassa pitkän käsiksen versio kyllä on tehty tästä, ja tämä Rasvainen tiistai, 27 minuuttia, niin olisi about sen leffan ensimmäiset 15-20 minuuttia. Tai se olisi niinku se ensimmäinen first act, ja sitten sen jälkeen se niinku tarina alkaisi kasvamaan sitten siitä. Niin. No, minkä todennäköisyyden antaisit itsellesi, että tämmöinen versio joskus toteutuu? Sanoisin, että alle 50 tällä hetkellä. Okei, okay. Niin kuitenkin aika paljon. Sanotaan näin, että mä mielellään tekisin sen, mulla on idea, ja silleen niinku, että se olisi hauska tehdä, mutta mulla on muita ideoita, jotka on niinku prioriteetti. Hauskempia ideoita, jotka on prioriteettilistalla huomattavasti korkeammalla. Joo, okei. Okay. Paljon tässä oli budjetti, sanon vielä se tähän loppuun. Olisiko ollut 700 euroa? Okei, okay. Ei siis paha. Ei voida sanoa, että mikään niinku Avatar-tyylien budjetti. Joo, ja 700 euroa meni... Viinaa. Ei itse asiassa, sinä ei kyllä, me ei itse asiassa kaljoteltu vasta viimeisenä kuvauspäivänä, tai kun me kuvattiin siellä Anne-Marin luona, niin silloin vasta korkattiin kaljoja siinä ihan viimeisten kuvien. Muuten hauskana yksityiskohtana nyt tuli mieleen, nyt kun tämä oli puheena, niin muistaakseni about 700 euroa meni tässä Trash-videon pikkujoulussa, eli reissuun sinne, kun tulimme tänne ensi iltaan. Eli balanssissa on, jumalata, 700 euroa. Joo, mä muistan, kun sä kannoit ihan järkyttäviä määriä viimeinen. Se on semmoinen tarjottillinen, prikallinen lonkeroita ja kaljoja. Ja sotteja. Shottelee, vii vittu. Joo, mutta siis 700 euroa, mä pikkasen jos avaan sitä, että mihin meni. No siis joitakin kymppejä bensoihin. Sitten esimerkiksi tuossa on yksi kohtaus, jossa on venäläinen ja brittityypit tekee huumekauppaa siellä Montun pohjalla, niin niiden autojen rekkarit, ne on suomalaisia rekkareita, mutta me käytiin painattamassa, tai tulostettiin siellä on sekä britti että venäläiset rekkarit niin kuin niissä autoissa, mikä ei näy. sama. Money well spent. Mutta siis silleen, että siihen meni vähän rahaa ja puvustukseen ja tämmöiseen. Niitä feikkirekkareita käytettiin sitten muissa toimenpiteissä sitten. Niin myöhemmin. Että me voitiin rahoittaa tätä. Niin joo. Hei,
onko tätä saatavilla mistä? Mulla on tässä tämmönen, tää on vielä muoveissa tää mun kappale. Mulla on itse asiassa toinen kappale tuolla hyllyssä siis jossain, mitä ei nähty. Niin, mutta mä itse asiassa muistelen, että sulla on kaksi kappaletta, koska niin viime kerralla kun olin täällä, niin katseltiin, nauriskeltiin, että kolme rasvasta tiistaita siellä täällä. Ei, mä muistan, että ne on niitä, se on vaan jossain, että, mutta jossain. Tähän myytiin silloin Trash-videon kaupassa, siksi mulla on laatikolle näitä, mutta saako tätä vielä jostain? Voiko sulta tilata esimerkiksi? Kyllä. Ja itse asiassa niin kun, sai aikoinaan levykauppa X:stä, mutta se muistaakseni vedettiin sitten pois sieltä. Samoihin aikoihin kuin Trash-videon kaupassa loppui. Eli niin kun periaatteessa ei ole tällä hetkellä mistään tilattavissa tai saatavilla. Mutta kyllä mulla on siis noita muistaakseni 400 kappaletta painatettiin DVD:tä ja siitä on vähän yli puolet mennyt. Eli Raulilta saa kaikki, kyllä, jos tätä halajaa sitten. Vaikka pukin konttiin. Kyllä, esimerkiksi. Hei, kiitoksia siitä, Rauli. Ja minä toivotan Raulille oikein rauhaisaa joulua sitten tässä. Ja kaikille katsojille myös rauhaisaa jouluodotusta. Nythän on vasta 15 päivä, mutta niin kuitenkin, että kiva kun pääsit käymään täällä. Ja pisähän peukku, jos tykkäät räsväisestä tiistaista. Kommentoi, oletko sinä nähnyt tätä? Jos et ole nähnyt tätä, minä suosittelen, että hankit ensi tilassa tämän tältä jätkältä. Ja itse asiassa YouTubestahan tämä löytyy, että varmaan niin, tuossa alapuolella on linkki. Niin, mä voin pistää johonkin. No, mä pistän johonkin linkin. Oon pistänyt varmaan aikaisemminkin sinne, mutta niin kuin joo. Muistuta mua vielä, että jos en mä pistänyt linkin, niin mä pistän linkin. Ja muistuttakaa te, jos ei ole linkki. joo, kyllä. Mä oon tunnettu notorious unohtelija sitten. Hei, kiitos. Kiitoksia sinulle, että jaksoit katsoa ja huomenna taas lisää. Vähän mitä tää on, joulukalenteri. Niin, ja tilatkaa Videospace-kanava. Yeah!